Nykyään kaikki on onneksi paljon paremmin. Olen Tiina Karinen. Tällä hetkellä työskentelen reklamaatioiden parissa asiakaspalvelukeskuksessa. Minut on valittu myös työsuojeluvaltuutetuksi. Olen mukana myös vapaa-ajan toimikunnassa. Työurani varrella olen ollut keräilijänä, hisseillä, matala- ja korkeakeräilyssä, varastonvalvonnassa sekä apuna palautuksissa ja lähettämössä. Mahdollisuuksia on siis monenlaisia. Onnisella käy pyörähtämässä päivittäin noin 70 rekkaa. Nyt saavumme tavaran vastaanottoon ja tässä vieressäni näkyy tänään saapuneita lavoja tänne Onniselle. Ja jos tarkemmin näitä katsotaan, niin voidaan huomata, että täällä on monelta eri toimittajalta tulleita tuotteita. Ja nyt saavutaankin vastaanoton sille osiolle, jossa käsitellään pientavaroita. Kuten esimerkiksi tässä vieressäni Merikalta tulleet pahvilaatikot, joista tarkistetaan tuote, määrä ja että tuote on myös ehyttä. Sen jälkeen tuotteet laitetaan hyllytystä vaille valmiiksi. Moikka! Näin, ole hyvä. Tässä työskentelee pyörösaha ja robotti. Työntekijän tehtävänä on vain hakea sahattavat kanget, syöttää sahauspituus sekä antaa lavoitusohje. Koneet hoitavat kaikki loput. Tässä on 6-9 metriä pitkille kangille tarkoitettu tavara-automaatti, joka tuo kasetit keräyspisteeseen ja palauttaa takaisin, kun keräys on suoritettu. Hyllystössä on yhteensä 2400 kasettia ja maksimipaino per kasetti on huikeat 3500 kiloa. Lavahallin puolella työskennellään matalakeräjillä, jotka nousevat 1 metrin korkeuteen. Painoa näillä pikkutrukeilla on henkilöauton verran. Kuvassa näkyvällä työntömassatrukilla hoidetaan tuotteiden täydennykset keräyspaikoille. Ja tästä kelmutuspisteeltä siirrymme pisteelle, jossa minun urani alkoi. Tarkoitus oli tulla vain kesätöihin, mutta täällä sitä ollaan edelleen. Työpaikan vaihtaminen ei ole käynyt mielestä. Viihdyn työssäni erittäin hyvin. Keräilyssä kerätään tilauksen sisältävä määrä tuotteita ja pakataan ja toimitetaan lähettämöön. Lähettämö kelmuttaa lavat ja lastaa valmiit lavat autoihin, jotka matkaavat kohden asiakasta. Esimerkiksi näihin työtehtäviin haemme työntekijöitä. Moi! Työkavereita löytyy mukavasti, noin 100 per vuoro. Pientavarahissialueella on 36 000 muovilaatikkoa, jotka liikkuvat automaattisesti keräys- tai hyllytysasemille ja takaisin hyllyyn. Monesta paikkaa tämä tehdään vielä käsin. Tästä inventointiasemalta pystymme kutsumaan minkä tahansa keräyslaatikon tuotteineen tarkistettavaksi. Täältä näyttää meno tuotteen näkökulmasta. Kutsuttu laatikko saapuu luokseni. Puuttunut tuote pakataan ja lähetetään sitä kaipaavalle asiakkaalle. Nyt saavutaan Van der Landeen, joka tunnetaan paremmin nimellä DDL. Hissi tuo automaattisesti kerääjälle laatikon, jossa tuotteet ovat. Näyttää kerättävän määrän päätteen näytöllä sekä pakkauslaatikon yläpuolella olevalla ruudulla. Järjestelmä näyttää myös valolla, mistä laatikosta tuote tulisi kerätä. Korkeakeräilystä on mahdollisuus päästä korkean paikan kammosta eroon, koska keräily tapahtuu jopa 7,2 metrin korkeudesta. Tuu säkin tänne töihin.